Se on morjes Juhe täältä Krabin keskustasta. Oli vissi aika huono idea juosta sinne vuoren päälle niitä rappuja 20 minuutissa. Koska mun reidet ja pohkeet meni niin jumiin, että mä hänen tuskin pystyin eilen kävelemään. Ja tänään vielä pohkeet on aivan jumis, raput alas, oli todella nihkeä tulla ja en viitti nyt lähteä vieläkään toisellakaan huilipäivällä niin sinne trangiin, koska 130 kilsaa ja jalat valmiiksi kipeät, niin ei siitä tuu mitään. Ja tää päivä näyttää siltä, että tänään tulee vettä varmaan enemmän kuin kerran. Ja niin, joten vielä pian välipäivän. Tämä halusin vielä näyttää tän temppelin. Tää on yksi komeimpia temppeleitä, varsinkin täältä Krabin keskustasta tänne temppelille päin. Niin tää on kyllä todella nätti. Se ei ylhäältä on muistaakseni hirveä kummosen näköinen, niin mä en nyt näillä kipeillä jaloilla ja viitti kävellä edes noita portaita, kun mä joudun tulemaan ne alas. Mut täällä kannattaa mun mielestä kävästä, koska tää on tosiaan ihan keskustassa, niin useimmat guesthouset on niinku kilometrin säteellä, että ei käytännössä olisi mikään kierto tulla käymään täällä. Voisin näyttää vielä toisen suositun paikan, mikä on vähän niinku merkki aina, että Krabissa on käyty. Eli mustat ravut. Niin kuin kaupungin nimikin kertoo, Krabi ja Crab on täällä ja näissä käy ihan törkeästi ihmisiä kuvaamassa, ottamassa kuvia tässä. Jopa pimeä aikaa, että tässä oli vaikea saada kuvaa, missä ei ollut porukkaa. Mutta tästä nyt on varmasti suosittu sen takia, että tuossa on tosi komeat maisemat tuossa takana. Tietysti pimeällä ne ei kyllä näy, mutta tässä on ihan komeet valot pimeällä. Muutama 100 metriä toi joki tossa laajenee tonne mereen. Tossa on aika iso laskuvesi vissiin. Tossa on yhden kerran kun mä ajoin tästä ohi, niin tossa oli suurin osa hiekkaa tosta joen pohjasta. Se on moro täältä tie 4. Vajaa 20 kilometriä tullut Krabista. Tuli äsken niin mielenkiintoisen näköinen tekele vastaan, että siitä on nyt pakko ottaa video. Tuolta tulee polkupyörä, missä on rakennettu tommonen aurinkokatos. Toi on todella päheä viritys. Ihan vitun hieno. Tänään tosiaan niin tonne trangiin. Mennään vähän lähemmäs vielä. Trangiin olisi tavoite tänään päästä. Mut sinne on 130 kilometriä tuolta Krabista, et vielä olisi 110 jäljellä. Ja niin, matka on pitkä ja pohkeet on vieläkin jumissa, yllättäen kyllä. Ottaa vissiin vähän tuulta tuo tekele, on kyllä komia. Joku pöytäliina pidetty tohon päälle. Se on moro täältä vesisateen 7-Elevenin pihalta. Semmonen 30-35 kilometriä tultu. Vettä tuli tossa jo aika urakalla, ajoin vesisateeseen kuin 10 kilometriä ja pysähyin tässä, ei satanut ja meinasin lähteä jatkaa matkaa, niin taas tulee vettä ihan hirveästi. Ei niinku hirveästi nappais lähteä tonne polkemaan. No, jos tässä nyt vielä hetken oottelee ja jos ei lopu, niin ei auta kun lähtee sateeseen. Se on moro täältä ihanalta tie 4:lta. Tossa oli äsken sellainen 15-20 kilsaa semmoista paskavelliä. Hiekkaa, kuraa, soraa. Asfalttia ei ollut ollenkaan. Ihan hirveetä ja kaikki paikat on nyt paskan peitossa. Juomapullot on ihan täynnä hiekkaa. Tai sivuilta, ei sisälle onneksi mene. Housut on ihan likaiset.
Likaset ne kyllä oli aikaisemmin jo, mutta nyt ne on vielä hiekas. Ja nyt rupeaa tulee taas vettä. Tässä oli nyt tällainen 5 minuuttia. Aurinko pilkahtaa ja nyt edestäpäin näkyy, että siellä sataa taas niin helvetisti. Ai. No niin, nyt sitä rupeaa taas tulee. Että tää on nyt vähän tällainen päivä sitten tänään. Nyt olisi edetty 57 kilometriä. Eli ei kyllä näytä hirveän hyvin, että edes kerkeen sinne Trangiin. Jos nyt pohkeetka kestää. 86 kilometriä tätä tietä pitkin, tossa oli äsken kyltti. Ja sitten se oikaisee aika paljon, jos menee siihen toista kautta ehkä se 73 kilometriä. En tiedä. Tiukalle menee kyllä, jos sen ei enää keretä. No, täytyy katsoa minne kerkee ja näin, mutta tosiaan tässä nyt vähän tihuttaa ja kohta tulee vettä taas kaatamalla, niin pistää taas kameraa pois. Se on moro täältä tie 4 läheltä. Itse asiassa tää on tie numero 40, olisiko 46. Tossa kyltissäkin itse asiassa nyt näkyy Trangi 52 kilsaa. Rupes näyttää vähän, että aurinko meinaa jo paistaa. Oho. Mä olin ihan varma, että kello on paljon enemmän, mutta kello on nyt joku 5:10 Eli mulla on helposti 3,5 tuntia, voisi jopa sanoa, aikaa ajaa toi 52 kilsaa. Ja 3 tunnissa se on aika lailla menee. 3 tuntia täyttä normia ajoa, niin se on siinä, tai vähän alle. Mulla on keskinopeus, itse asiassa mä voisin melkein vaikka näyttää. Mä veikkaan, että se on aika lähellä 17. Ja mittari ei tietenkään meinaa toimii. Älä nyt resettaa sitä. Joo. No niin, se resettas sen. Joo, tää ei nyt halua toimia tää mittari, mutta noin. Sen ei kyllä pitäisi resettaa sitä kokonaismatkaa, mikä oli sama kuin näytöllä luki, eli joku 700, lähelle 740, joka on siis 500 kilometriä nyt yli sen 3 tonni rajan. Kun vanha mittari oli 250 kilometriä vajaa 3 tonnia ja sitten se, tai sama mittari, mutta vanha patteri ja sitten se resettas. Tai se oli pakko resetoida, kun nuo nappulat ei toimi kunnolla. Yleensä noi toimii kyllä sille, että pystyy läpiselaamaan, mutta eipä tossa mitään muuta oikeastaan tarvii, kun ton matkan. Et voi katsoa suunnilleen, tietää milloin pitää kääntyä ja tolleen. Tosiaan keskinopeus on ollut Mäkineen kaikkineen, niin ja siinä on Bangkokin keskustassakin ajelut, niin päälle 17 kilometriä tunnissa. Eli tää väli on nyt vähän nopeampaa. Mä veikkaan, että tää on lähemmäs 20 kilsaa. Noin 20 kilometriä tunnissa vauhti, mitä mä ajan tonne Trangiin. Tai nyt on kyllä jo ajettu 80 kilsaa, mutta kyllä se varmaan sitä luokkaa on. Tosiaan tähän pisteeseen asti, tähän 80 kilometriä asti sieltä jostain 20 kilometriä ajettu, niin viimeiset 60 kilsaa, niin vettä on satanut about koko ajan. Ja ei tää nyt niin hirveä kirkkaalta kyllä näytä tää taivas, et eikä sitä vielä saada, kun tässä kuitenkin 3 tuntia ajoa on vielä. Ja nyt on syöty jo ja pitäisi näillä syömisillä kyllä selvitä tonne Trangiin asti. Tosta Kopio KFCstä vedin pari tommosta kanan nuijakoipeen mukamas, mutta ei ne oikeastaan, siinä on vähän kaiken näköisiä paloja.
joku outo palahan se oli, aika reiluja paloja se sieltä otti ja hinnaksi tuli joku euro 20 senttiä tyyli. Varmasti halvempi kuin KFC, noita on itse asiassa tosi paljon täällä. Musta tuntuu myös senkin takia, että KFCtä on aika paljon. Täällä ei mäkkäreitä ole melkein missään muualla kuin noissa suurimmissa turistikaupungeissa. Et mä en ole missään tällaisessa ei-turistikaupungissa niin nähnyt mäkkäriä, mutta KFC on about joka kaupungissa. Pikkasenkin isompi kaupunki, siellä on aina KFC. Tai parikin KFC. Ja sit näitä on nyt pienissäkin kaupungeissa näitä KFC Thaimaa, koppeja. Näitä on siis tosi monta yhdessä kaupungissa. Mutta tosiaan nyt on vesipullot täynnä ja pyörä on ihan paskan peitossa ja kaikki on märkänä ja viimeiset 52 kilsaa ja trangi näyttäisi, että on päässyt. Pohkeis vähän tuntuu kyllä, mutta niin se tuntuu jo lähtiessäkin, et ei tunnu kyllä väsyneeltä vielä jalat, että olisi niinku paukut loppunut. Et kyllä mä uskon, että tää nyt onnistuu, mutta nyt pidemmittä jaarittelematta niin täytyy jatkaa matkaa. Se on morjes yhä täältä 4046 tieltä. Trangiin jäljellä matkaa 6 kilometriä. Tosiaan en tänään uskonut suurinta osaa päivää, että mä Trangiin pääsen. Varsinkin siitä, kun se tie muuttui semmoiseksi hiekkaseksi ja kuravelliksi, niin rupesi tuntua, että ei mitenkään kerkeä eikä jaksa Trangiin asti polkea. Mut nyt on sit toi 125 kilsaa jo takana ja näyttää siltä, että hyvinkin kerkee. Sitten sen saa nähdä monta kilometriä joutuu vielä siellä keskustassa ajamaan ennen kuin löytyy sopiva yöpymispaikka. Siellä on kyllä valot. Varmasti niin iso kaupungin keskustassa, että ei niin iso ongelma, vaikka siinä vähän kestäisikin. Ja mä oon kyllä nyt tullut niin kovaa tämän viimeisen 52 kilometriä, että kyllä tässä on vielä valosa-aikaa aika paljon jäljellä. Pikkasen rupeaa toi polvi taas. Aina kun jo alkaa mennä yli 100 kilometrin päivät, niin meinaa aina ruveta vähän tuntumaan. Mut eipä siitä sille voi minkään. Huomenna täytyy ottaa kyllä lyhyempi matka. Taisi olla joku kaupunki tuolla matkan varrella, mihin on semmonen joku sopivampi matka. Ehkä vähän turhan lyhyt, mutta hyvinkin voisin vaan joku 60 tyyli ajaa huomenna. Joo, eipä tässä nyt oikein ole mitään nähtävää, niin pistetään videota pois. No niin, nyt täällä Trangin keskustassa kello on alle 6 vasta ja täällä on pyörätie. Mut sillä ei ole tietenkään mitään muuta merkitystä kuin että on vaan niinku tällaisia erikoisia merkkejä tiessä, koska tämähän on yleinen niinku paikoitusalue paikallisille. Et ei tässä montaa metriä koskaan pysty ajamaan ennen kuin siinä on auto keskellä pyörätietä. Eli näille ei ole mitään merkitystä täällä, mutta on paha tehty. Tässä on aika komea tekele tossa liikenneympyrässä. Monasti tosiaan näitä on, mutta tää on varmaan itse asiassa kaikista hienoin tähän mennessä. Tää on kyllä aika komea. Ja tietysti jokaisen melkeinpä näistä puuttuu, näistä pöllitty tai jotain, mutta valotolpa päällä on aina toi joku muija. Suihkulähettä löytyy. Joo, toi Ruuhkasin keskusta jää nyt taakse ja itse asiassa tää on valmiiksi oikea suunta ja mä tiedän, että täällä on jonkunnäköistä yöpymisratkaisua olemassa. Niin mä varmaan nyt menen tätä vielä vähän matkaa ja toivon, että se sieltä sitten
jonkunnäköinen paikka löytyy. Tuossa on juna-asema tuossa kilometri takaspäin, niin siinäkin olisi ollut, mutta tai itse asiassa mä en löytänyt, mutta mä näin kartassa, kun mä olin mennyt ohi, että siellä olisi ollut. Sitten siellä olisi ollut paljon toria ja olisi varmasti saanut syötävää, mutta menen nyt tähän suuntaan, kun tää on valmiiksi oikea suunta ja Huomiselle tosiaan joku 50 kilsaa, 60 kilsaa tulee vaan sitten ajoa. Joo, eipä tässä muuta.